Hyvän hyvää iltaa, tervetuloa jälleen kerran Kauhukalenterin pariin. Ai saatana, tänään on vähän erilainen jakso, nimittäin olemme elokuvassa, elokuvateatterissa, nimittäin Niagarassa katsomassa tämmöistä David Cronenbergin elokuvaa kuin Dead Zone. Oi, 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 ja siellä meillä on Harry Fake Blood Brothers ja Apassi ja sit on Jerekin mukana. No niin, te olette varmaan aikaisemmin nähnyt tämän filmin. Oi, kyllä, kyllä. Mutta kaikki varmaan katsojat ei tiedä mistä on kyse, joten Harry, mitäs tässä tapahtuu? Tässä on tämä Christopher Walken esittää tämmöistä opettajaa, joka joutuu onnettomuuteen, 5 vuotta koomassa, ja hänellä onkin Stephen King tyyliin sitten yliluonnollisia voimia. Ja sitten? Ei siinä mitään, sitten erilaiset ihmiset käyvät kysymässä häneltä palveluksia, että niin kuin, kun hän koskettaa niitä ihmisiä, niin hän pystyy näkemään joko menneisyyteen tai tulevaisuuteen. Ja sitten ihmiset alkaa käymään hänen luonaan vähän niin kuin pyytämään palveluksia. Ja sitten? No eihän siinä hyvin käy. loistava kuva. Mutta tässä nyt ei sinänsä ole niinku semmoista niinku punaista lankaa välttämättä niinku tässä elokuvassa. Mä voisin kuvitella, siis en todellakaan ole lukenut tätä kirjaa. Onko joku teistä lukenut tämän kirjan? Ei ole. Mulla on se, mutta en ole lukenut. Joo. Mä en tiedä miksi. Mä voisin kuvitella, että siinä kirjassa tapahtuu paljon enemmänkin asioita. Tiedätkö, että se niinku koskettelee enemmän ihmisiä. Koskettelee ihmisiä ja näkee enemmän näkyjä, koska tähän sopisi, niin kuin, tämä voisi varmaan olla vaikka TV-sarja, tiedätkö, että tässä niin kuin, tapahtuu kaikkea erilaisia juttuja, mutta tässähän tämä niin kuin, keskittyy lähinnä niin kuin, 3 keissin ympärille, tämä, että niin kuin, se näkee ensin sen, tai auttaa poliisia niissä sarjamurhaajahommissa ja sitten on tietysti tämä poliittinen juttu on siinä loppuun. Joo, ja sitten on tämä poika, mitä se menee opettaa, ja sitten on tämä mahtava hahmo, mitä näyttelee Martin Sheen, Greg Stilson, tämä presidenttikandidaatti sitten, joka se näkee näyssä, että se aloittaa ydinsodan. Niin... Joo. Täytyy kyllä sanoa, että 2 näyttelijää oli tässä elokuvassa ihan kaiken. Ne oli niin kuin Christopher Walkenin hahmo esittämisessä, Johnny just niinsä, ja sitten tämä Stilsoni eli Martin Sheenin esittämä tämä poliitikko, niin ne oli kyllä aivan mielettömiä roolisuorituksia kummaltakin. Etenkin Christopher Walken oli kuumassa huudessa tähän aikoihin, just kun tämä oli tullut tämä Kauriin metsästä, mistä hän sai sitten sivuosa Oscarin, niin oli silloin aivan ilmi selvää, että Cronenberg halusi käyttää häntä myöskin pääosan roolissa. Joku sanoi kerran hyvin, että Christopher Walken on tehnyt uran näyttelemällä itseensä joka roolissa. Ja siis se on, sillä on niin selkeät ne maneerit, mutta siis se on jotenkin niin luonnollinen siinä, miten se on aina se ulosanti siinä. Ja kun se toinen puoli suvusta, niin hän taisi olla saksankielistä, niin ei puhunut muistaakseni hyvin englantia. Niin sen takia pysähtyy aina vähän puhuminen, että se on selkeämpää, niin se on jäänyt sitten selkärankaa. Jätkä teki sitten siitä uraan. Joo, se on kyllä ihan totta. Ja siis aina vielä niin kuin näihin päiviin asti se ura on jatkunut sitten. Että mikäs teidän on suosikki Christopher Walkenin suoritus? Mitäs Jere sanoo? No kyllä se on omalla kohdalla se on Kauriin metsästäjä, koska se on silloin 14-vuotiaana Nillinä, kun se on nähnyt ensimmäisen kerran, niin se on yksi semmoisia elokuvia, mitkä on laukasseet tämän niin kuin varsinaisen elokuva-fanaattisuuden. Ja se on kulkenut vielä tähänkin päivään asti suurimpana suosikkina. Mitäs Christopher Walkenilta muulta voisi sanoa? Omasta mielestäni esimerkiksi True Romancen tämä kohtaus on aivan mieletön, kun se käy ton Dennis Hopperin kanssa vähän keskustelua siitä, että onko heissä vähän neekerin verta. You're a cantaloupe! Entä Saari? Mulla se on varmaan tämä. Tämä? Joo. Siis sitä on pitkä aika, kun mä viimeksi on kattonut tämän, mutta tämä tuli aikoinaan kyllä katsottua monta kertaa. David Cronenberg on mun lempiohjaaja. Ja tää on yksi myös niitä niinku mun mielestä hyvin aliarvostettuja Cronenberg-elokuvia ja myöskin aliarvostetuimpia Stephen King-filmatisointeja. Mä ehkä sanoisin Walkenin suosikin Bondista Max Zorin. Se on ihan sika hyvä. Mutta joo, hei, jos me puhutaan David Cronenbergin elokuvista, niin tää on kyllä yksi parhaimmista. Tää on ehkä erilainen tämmönen Cronenbergin filmi, mutta ja siis niinku heitittämällä varmaan niinku jos puhutaan Stephen King filmatisoinnista, tää on parhaimpia kyllä niinku. Ja jotenkin hämmentävä unohdettu Cronenberg siinä suhteessa. Tää on kumminkin aina kun puhutaan Cronenbergin fanien keskuudessa, niin aina tulee kärpäneen. Kärpäset tulee ja Videodromet tulee ja Alaston Lounaat. Historian Vailas. Ei sun näitä jotenkin, tämä on kumminkin niin iso elokuva Cronenbergin filmografiassa, että se on jännä, että se tavallaan unohtuu. Ehkä se on sillä lailla, kun tämä ei ole sitä
Cronenbergin ominta genreä, että tää ei oo sitä body horror, mistä nimenomaan tähän aikakauteen tuli tunnetuksi, että tää ei oo, tää on ihan eri maata, niin joo, ehkä sen takia se on jäänyt sit vähän tolla, että sitä mun ei mielestä, mun mielestä tää oli just silleen virkistävä niinku tohon aikakauteen, just mitä tuli kaiken maailman broodit ja nää, niin että tulikin yhtäkkiä semmonen leffa, mikä oli tosi helppo seurata ja lähestyä, että ei ollut mitään semmoista liian ylivetävää. No. Ja omasta mielestäni helvetin hyvä veto. Ja taatusti menee top 3 niin kuin Kingin filmatisointiin. Joo. Muita on ehkä hohtoja, Rita Haywardta vain pakoon. Kyllä tää, niin kuin, siis on, tää on tosi rullaava filmi ja tässä ei ole mitään sellaista ylimääräistä. Se alkaa aika nopeasti ja siis niin kun se loppuu, niin ei mitään, ei mitään selitystä, ei mitään vaan niin kuin, tässä oli meidän elokuva ja sitten se loppuu. Ja musiikit oli hyviä, Michael Kamenin musiikit. Itse asiassa mä olisin voinut vaikka luulla, että nämä on Howard Shoren musiikin, mutta ei olekaan. Että siis aika samalta kuulostaa, mitä Howard Shore teki Cronenbergin filmeihin siihen aikaa kyllä. Hyvin kuvattu, oikein visuaalisesti. Mä tykkäsin just siitä sarjamurhaajajaksosta, että se oli vitu hienosti kuvattu. Mä olin, ja se oli oikeasti semmoinen, mikä sai vähän karvakin pystyyn. Että kun se niin kuin löysi sen murhaajan, että kun se näki sen naama, että kun se kamera kiersi siinä ja oli tosi hienosti kuvattu. Cronenbergillä oli aika siisti näkemys siitä, miten toi homma piti niin kuin kuvata. Eihän tää ottaa niin kuin varsinaisesti ehkä kauhuelokuva asian siinä merkityksessä. Niin kuin se, ehkä yliluonnollinen thrilleri olisi ehkä enemmänkin semmoinen, mikä voisi kuvata. Kyllä silleen se aika selkeäksi kauhuelokuvaksi, mutta tää edustaa semmoista tietynlaista vähän vähemmälle huomiolle jäänyttä vanhaa kauhugenreitä. Tää on jopa vähän goottilainen omalla tavallaan. Että se on se koko ajan semmoinen vähän unenomainen tunnelma. Melkein 2 tuntia kestää ja siinä vaan sitä vaan hämmästelee sitä fiilistä ja koko ajan on siinä utuisuudessa mukana. Joo. Ja aika tämmönen melankolinen filmi. Harmaa ja melankolinen filmi kyllä tässä on ehdottomasti kyse. Ja oikein hyvä filmi ja mä ainakin voisin suositella tätä. Antaisin varmaan, siis kyllä 4 tähteä annan tälle. Multa irtoaa taas 4 tähteä ihan helposti. Oli aika helppoa, niin kuin esimerkiksi mä en löytänyt yhtään huonoa näyttelysuoritusta. Kaikki näytteli tosi hyvin ja oli tosi luonnollista. Mutta Cronenberg on tehnyt myöskin parempia omasta mielestäni, mutta esimerkiksi Kärpänen on mun mielestä 5 tähden elokuva. No, tämä menee helposti 4 tähteen, harkitsin jopa 4.5 tähteen, mutta Valkokankalta etenkin. Vitu siisti oli nähdä. Ja filmiltä. Kyllä. Mitä sari antaa? Mulla onkin siinä samalla justis, että se on niitä hyvin lähellä 4.5 tähteä. Tykkää siitä justis, että elokuva menee niinku heti suoraan asiaan. Sitten on tätä käräkkestadia ja katsotaan tätä uutta voimaa. Niin vähän niinku seikkaalla siellä sun täällä, kun te sanoit, että tästä tulisi ehkä hyvä niinku TV-sarja. Mm. Ja sitten mennään niinku lopuksi sitten myöskin taas niinku suoraan asiaan. Tää on tosi helppo seurata ja loppupeleissä hyvin tunnerikas elokuva. Ja sitten kun ollaan näitä eri tunnealueilla menty, eri teemoilla, niin sitten tulee Martin Sheen semmoisen Stephen King-hahmona sitten, että hei, huumoria meillä ei ollut vielä tässä tarpeeksi. Tässä minä ja mun korilla nyt muuten tultiin perseilemään. Niin, ai että. Mun mielestä se oli just niin vitu hyvä se loppu, että kun se niin kuin näkee sen, you done, niin mä tykkään myöskin siitä, että Walkeni tässä niin kuin selkeästi imitoi Schwarzeneggeria. The ice is going to break! Ja oikeasti jossain arska itkee, että se oli mun line. Entäs Jere? Joo, se on helpot 4 tähteä. Helpot. Ja hyvänä päivänä 4.5 sanoo sen päivänä. Ja tässä päivässä on pikkaa. Siksi mä sanoin, että helpot 4. Joo, ei mitään. Niin kyllähän siinä varmaan raati on aika yksimielinen tässä. Että 4 tähteä, David Cronenberg, Christopher Walker ja Stephen King, niin ei siinä mitään, että parhaimpia tästä. Joo. Tästä ei, kyllä niinku tommosella kombinaatiolla ei voi kusta. Kyllä. Joo. Ei mitään, hei. Kiitoksia jätkät ja kiitoksia sen katsomoon, että katsoitte ja niin me palaamme taas kauhuhommiin huomenna. Ottakaa kanavaa.